Moikka, mä oon Karita ja tässä on Riki. Ja nyt me tupetetaan tänään täällä Papriikin museokaupassa. Ja nyt Rikillä olisi tehtävänä löytää jotain siskolleen Karenille. Mitähän se voisi olla, mitä se Karen haluaa? Budjettina on 10 € tänään. Mitäs sä luulet, että mistä Karen voisi tykätä? Tämmöisiä korviksia, mutta nämä taitaa olla aika kalliita ja jumpassa ei voi pitää. Eikö? Oi ei. Mitä täällä on jotain tämmöisiä jääkiekkojuttuja, mitä Karen ehkä tämmöisistä tykkää. Mutta hei, mitäs tuolla on? Onks tuolla jotain ihania kiviä? Mennään kattoo niitä. Mikähän näistä voisi olla kiva? En tiedä. Tää on CRC kolada. Wow, onpa ihania värejä. Missä on Karen? Ootko puhakaa? Tykkääkö se enemmän tämmöisistä jostain violeteista tai pinkeistä? Ootko ametisti? Oi, se on aika upea. Ootko yhden ametisti? Tykkääkö se enemmän vaaleanpunaisesta vai sitten tommosesta ihan... Ruusuvartsi. Tätä haluaa tässä niin paljon. Paljon se maksaa? 5 €. Sulla jää vielä 5 € sitten rahaa. Olisiko ruusuvartsi? Siinä on aika nättejä korujakin. 1 € liikaa. Haluatko sä ostaa jotain herkkua vai jotain muuta? Kerään jotain herkkua. Noniin. Täällä on jotain ihania herkkuja. Mitäs sieltä löytyy? Mistä Karen voisi tykätä? Tykkääkö se? Okei, joo. Entäs sitten noi tikkarit? Eikö se tykkää aika paljon tikkareista? Siinä on ainakin jotain. Siinä sun edessä. Otetaan 1 tämmönen. Joo, sit sulla jää vielä 4 € rahaa ostaa jotain muuta. Paljon se maksaa? Niin, sillä saattaa olla tommonen jo. Paljon se maksaa? Tykkäisikö se semmosesta? Joo. 1,40 €. Tämmöset on jäljellä. No nyt meillä on 5, 6, 7, 40, eli 2,60 olisi vielä käyttää. Minä on varmaan. Ne on aika vähän väkeä ehkä. Otatko yhden duttredupsiksi? 5 XL Max Food Sky. Kuulostaa hyvälle. Tai sitten vielä suhteen. Noniin, olisiko siinä kaikki? Hyvä. Sitten vielä, kuinka paljon sitten meillä? Joo, toihan olisi. Sit meillä melkein olisi täysin 10 € kasassa, eks vaan? Joo, sit kassalle. Oliko hyvät löydöt, Riki? No niin, loistavaa. Mitä luulet, tykkääkö Karen noista? Kyllä varmaan. Ihan loistavaa. Mulla on täällä Karen mukana ja nyt meidän on tarkoituksena ostaa Rikille jotain. Mitähän me löydetään? 10 € on taas budjettina. Haluaisin kuinka monta se taas on. No me katsotaan yhdessä sitten. Vauhtia kiiretään. Mihinkä suuntaan? Mennäänkö me leluosastolle päin vai mihinkä me lähdetään oikein? Häh? Miksi mä olin jossain leluosastolla? Mennäänkö me sinne kattoo jotain vai mihin? Voidaan mennä leluosastolle. No mennään. Onko siellä jotain? Mitäs täältä voisi oikein löytyä? Mitäs sä veikkaisit, että Riki haluaisi? Jotain prinsessajuttuja. Niinkö? Prinsessajuttuja. Niitähän täällä riittää. Tykkäisikö se tommosesta Baby Bornin mekosta? Itellensä laittaa. Oho, mä menisin kompastua. Sitten.
Mennäänkö me herkkupuolelle eka katsoa, löytyisikö sieltä jotain? Jaha, karkkihyllytkö löytyy? No mitäs me täältä voitais ottaa sitten? No mitä on? Otetaanko me pussiin jotain karkkeja? Ukolla hae. Otatko sieltä pussiin? Sitten kauha. Ja mistähän se Riki tykkää, mistä karkeista? Mistä se tykkää? Tykkääkö se salmiakeista vai? Jahas, näitä salttiksia. Pitäisikö semmosia ottaa sinne? Joo. Tykkäisikö se noista tuteista, mitkä on tuolla ihan ylhäällä? Autaks mä sua ottaa niitä? Onko nyt löydetty kaikki karkit? Punnitaan paljonko niistä tulee. Minkä hinta se? Laitetaan tohon. Ja 170 koodi pitää. Noin. Ja sitten sieltä tulee. Hyvä. Noin. Maksoi 2,25 €. Meillä on vähän alle 8 €. Okei. Kindermuna. Joo. Noni. Semmonen. Joo. Sitten täällä on lisää karkkijuttuja. Ai, tykkäisikö se tämmönen? Ai tommosesta, joo varmaan, ehdottomasti. Oisko semmonen kiva? Joo. Niin, Saaks irtooksen? Noni, hyvä. Otatko sä 2 hampparia sille? Noni. Nyt on aika paljon karkkijuttuja. Nyt meidän täytyy laskea paljon yhteensä. Ollaan vaatepuolella miettimässä, että löytyisikö mitään tarpeellista täältä. Ehdottomasti semmoset pikkarit just prinsessaväreissä. Varmaan ne on just ne, mitä se haluaa. Mitäs muuta täältä voisi löytyä? Nyt mä keksin, nyt mä viimein äiti keksin. Capin Dollhousein sukat. Katsotaan, täällä on jotain tämmösiä kokissukkia. Minkäs hintaisia nää on? Ne on 6 €. Ei noita. Ai niitä vaaleanpunaisia, ei ehkä ne. Joo. Eikö sillä ole semmonen kokispyyhe? Voisikohan se tykätä tämmöisestä kokissukista? Ai ne vaaleanpunaiset? Ei kun ne on punaiset itse asiassa. Joo. Onko ne mustat paremmat vai? Sitten meidän täytyy ehkä luopua yhdestä hampurilaisesta, jos me halutaan noi sukat. Suostutaanko me luopua? Hamppari takaisin. Okei. Hei, kumpihan koko olisi parempi? 35-38. Mun mielestä Rikillä on joku 37-38 sen koko. Onko se sit hyvä? Joo. Joo. Otetaanko me ne mustat? Onko ne parhaat? Joo. Okei, selvä. Meni yli budjetin. Mitäs me voitais ottaa pois? Otetaanko me se pois? Okei, selvä. Viedään se takaisin. Ei sun avaimet. Mitkä? Sun avaimet. No joo, no ne ei maksa mitään. Okei, palautetaan Kinder. Äiti auttaa. Mä löydän. Olen vannut Kinderin ja haukannut siitä oikeesti. Ei, kuka on mennyt noin tekeen? Törkeetä. Ei törkeetä, ihanaa. Tiedätkö mitä, hei? Meillä olisi vielä 60 senttiä käyttää. Löydettäisikö me 60 sentillä vielä jotain? Onko täällä karkkihyllyillä mitään? 60 sentillä. Täällä olisi ainakin näitä tikkareita löytyisi. No. Noita vois yhden tikkarin vielä hommata. Onko se hyvä? Okei, otetaan se. Oliko se Rikin suosikki? Noni. Nappi, just tasan 10 €. Aika hyvää laskentaa, hei.
Nyt seuraa lahjojen unboxaus. Mitä Riki ja Karen on toisilleen ostanut? No mitäs Riki, mitäs sä löysit? Mitäs sulla on Karenille annettavaa? No. Esittelepä sieltä se. Otetaanko pois? Noniin, joo. Eikö, anna Karenille se kokonaan se lahja, niin Karen voi sen availla. Avaa sieltä jonkun. Okei, noniin. Okei, sellainen, joo. Sitten sulle tulee toinen semmonen. Oi, onko isoveli ostanut sulle sydämiä? Ihanaa. Estelään lelut seuraavaksi. Sitten sulle tulee suffeli. Sitten sulle tulee... Wow. Mä en tiedä mikä tää on, mutta Deep XL, Dripe XL. Sitten sulle on tikkari. Ja sitten sulle on geisha. Ja ne lelut mä esittelen vikassa kohtaa. Minkäs kuulonen setti oli herkkuja? Hyvä. Noniin, loistavaa. Mitäs sitten Karen on Rikille hommannut? Oh! Niin, tule sieltä! Aivan ihana! Niin, bro! Jee! Nyt taisi osua kohdilleen. Sisko osas valita sieltä. Aivan oikea tikkari. Hampari sai isot tuuletukset aikaa. Ja sellaiset. No niin, osu oikeeseen. Hei, aivan mahtavaa. Hei, mä luulen, että Rikillä oli joku vielä Karenille. Se on ruusukukka. Se on ruusukuvunikivi. Se on avaruudessa tuotu ruusukivi. Onks hieno? Wow, näytäpä sitä kiveä vielä tarkemmin. Upeen näköinen. Onks sun väri? Katsokas mun karkkipussi ja kaikki. Oi vitsi. Maltetaas me syödä ruokaa ollenkaan, kun tuo on tommoset karkit. En tiedä, mut tilakkana myös tykkää. Ja se on ihan ilmasta. Sitä ei oo pakko tehdä, mutta siinä kestää vaan semmonen sekka ja syö tilakkana. Jes, näin me tehdään. Aina kun tulee se uusi video, niin tietysti kaikki haluaa tykätä meidän videoista, no, eikö haluakin? Toivottavasti, mutta ei ole pakollisnainen, mutta se olisi sitten moikka! Moikka! Moikka!